No niin, terve. Tässä on mun asiakas Eka. Ekan kanssa meillä on yläkroppatreeni pulkassa ja ajateltiin vetää pieni haastis tähän perään. Mulla on tässä 10 kysymystä, Eka. Ootko valmis? Ensin mua kiinnostaa, että minkä ikäinen sä oot, missä sä asut ja mitä sä teet työksessä? Mä oon 48-vuotias, asun Helsingissä Runebergin kadulla ja olen Hasanet Partners-konsernin toimitusjohtaja ja vastaava luovajohtaja. Mikä oli sun alkuperäinen ongelma, kun sä tulit tänne salille? Tai mitä haasteet sulla oli? No varmaan enemmänkin niitä osa haasteista on löytynyt täällä. Aina mä oon liikkunut, mutta kyllä mä huomaan, että päätetyöskentely on aika murhaavaa. Eli kyllä mun piti saada niinku ryhtiä takaisin ja lihaskuntoa lisää. Mä oon aika paljon liikkunut juosten ja pelannut vaikka jalkapalloa, mutta kyllä tätä lihasta vielä nyt kasvattaa ja kehittää. Joo. Mutta täällähän niitä haasteita sä sit löysit lisää. Ja Kyllä. Mä oon hyvä etsiä ongelmia. Miltä se tuntui elää sen niiden ongelmia tai haasteiden kanssa? Mitä sulla oli aikaa? No sanotaan, että kyllä osa niistä tunnisti. Sitten kun kuitenkin oli aika hyvässä kunnossa ja liikkui koko ajan, niin se niinku pitkitti sitä niinku kuntoon laittamista. Että se tiesi, että tämä pitäisi tehdä, mutta sen ajan saaminen siihen, tai sen uuden reitin kulkeminen, niin se vähän vei aikaa. Ja sitten kun tämä tapahtui nyt työn kautta, itse asiassa isosti hallituksen puheenjohtajamme Ami Hasanin työntämänä, niin se oli ihan fantastista. Tämä treenaaminen tässä ikään kuin työn ohessa. Niin just, kyllä. Mehän ollaan tuossa naapurissa, niin tämä sopii aika hyvin. Joo, matka ei ole hirveän pitkä tähän saliin. Tuossa vähän sivusitkin, mutta miten sä löysit Cell Creek Performance Unityn ja miten mä päädyin sun valmentajaksi? No Amin kautta löytyi tosiaan tää. Ami taisi tuntea Aaronin ja mulla on vieläkin täysin epäselvää, että miten sellainen tulevaisuuden kuva pystyy rakentumaan, että me kaksi löydettiin toisemme. Mennään nyt näin. Muutama sattuu. Niin. Hyvä. Mä en edes tiedä miten tällaisia. Sä ehkä valitsit meidät ja näit, että tässä on haaste. Kyllä, Tää on kiinnostavaa. Kyllä, haastavimmat tapaukset poimin. Mitä sä oot oppinut multa? Jumi on voimaa, että ei kannata venytellä, Jumi on voimaa. Sitten itse asiassa ruokavaliosta myös paljon. Mä oletan, että ne on vähän fiksumpia kuin toi sun Jumi on voimaa. Ja mä oon oppinut sulta tekemään vähän mä oon oppinut sulta itse asiassa sellaisen mielenkiintoisen asian, kun mä oon vähän täydellisyyteen pyrkiä. Mutta en mä ole koskaan sitä ollut sillä tavalla salilla. Mulle se on ollut se, että mä oon tehnyt paljon urheilua ja kuntoa on ollut tärkeää. Mutta se, että täällä että nämä on auringon tarkkoja nämä liikkeet, että ne menee oikein, niin se on samalla helvetin ärsyttävää ja kauhean innostavaa. Sen mä oon oppinut sulta. Yhtä aikaa. Joo. Niin, hyvä. Treeni kun on loppu, niin sit saa kiroilla kellään. Kyllä. Miten ne opit, mitä sä oot multa saanut, niin miten se on onnistunut sit käytännössä? Sä sanoit, että sä olet ainakin tänään aamupalan syönyt minkä... Joo, mä oon ruvennut kyllä vähän ottamaan huomioon sitä, että nyt jos sitä lihaskuntoa kasvatetaan, niin se on aika kokonaisvaltainen prosessi. Että se ei ole pelkästään salilla murtamista. Niin, ei tämmöistä rähkimistä täällä. Kyllä mä oon tehnyt sitä sit vähän fiksummin. En mä ehkä vielä ihan maalissa ole, mutta mä oon valmis kulkemaan nyt sen reitin kunnolla. Niin, ja pieni askel. Joo, en mä hirveän pieni. Mä en ollut siinä jonossa, missä kärsivällisyyt jaettiin. Missä sä olisit ilman mua apuun? Töissä. Taakan alla. Aivan. Hartiat lysyssä. Onko se oikein, että onko tää semmoista tavallaan päänkin nollaamista? On tää. Kyllä tää urheilu on aina mulle ollut sitä, että kun pistää itsensä, ei tarvitsisi mennä ihan äärilailla, kun pistää itsellä kunnolla liikkeeseen ja näin, niin se on parasta henkistä terapiaa myös. Niin just. Miten nyt kulkee, kun me ollaan painettu hommiin, mitä puoli vuotta? Onko jotain semmoista konkreettista, mitä oot huomannut, että onko arki yhtään se helpompaa tai energisempaa? Tai... On varmasti sitä. Tosin nyt tullaan kevääseen, mä herään muutenkin silloin aina ihan eri tavalla. Mut kyllä mä huomaan, että pari paitaa on pienentynyt. Just. Se on hienoa. Mistä kohtaa? Hapasta. On. Niin se on alkanut kiristää. Se on alkanut kiristää. No.
Mitä sanoisit jollekulle, joka on tietenkään ihan samassa tilanteessa kuin sinä, sä oot aika kiireinen kaveri, mutta vastaavassa tilanteessa kuin sinä, niin onko sulla jotain neuvoja, mitä sä antaisit? Kyllä mä nyt, vaikka sä tän kuulet, niin kyllä mä haluan sanoa sen, että se ohjaaja tuohon vierelle, niin se ei ole yhtään hassumpi ajatus. Tulee tehtyä oikein. Niin, kyllä. Onko se jotain loppuun vielä, mitä tulee mieleen? Jumi on voimaa. Aivan. Hyvä.